Moi, mä oon Roosa. Mä oon 17V, asun Turussa. Täytän 29. kesäkuuta 18. Jee. Sitten mä opiskelen lähihoitajaksi. Joo. Ja mitäs muuta sitten? Niin no mä ajattelin aloittaa tämän vlogaamisen, tai aloitan. Tai no, kun tätä nyt näette, niin oon sit aloittanut jo. Ihan sama. Sitten mä asun niinku, no Turus, mut siis asun siis mun siskon, mun vanhempien ja meillä on 2 koiraa, niin niitten kanssa niinku täällä. Jep. Haluan niin oman kämpän, mut juu, ei se nyt kuitenkaan sit vielä, niin en jaksa. Ja sit mitä muuta? Mä harrastan. No siis mä käyn lenkeillä. Päivittäin suunnilleen. No päivittäin käyn lenkeillä. Ja sit mä käyn salilla aina kun mahdollista. Jep. No, ei kai tässä sit muut ollut. Et jos te tykkäsitte, niin kirjoittakaa tuohon niinku alakertaan. Et jos te tykkäsitte ja jos te ette tykännyt, kirjoittakaa sekin vaan siihen ihan sama. Kirjoittakaa sinne jotain ja sanokaa, että kannattaisi mun alkaa laittaa lisää videoa vai saaks te jäädä ainoaksi, että oliks te niinku... Niin, et saaks nyt jäädä ainoaksi vai saaks me laittaa sinne vielä jotain. Joo. Sitten jos tulee jotain kysymyksiä, voitte kysyä, jos nyt mä toisen videon laitan, niin mä vastailen se sit seuraavassa videossa niihin kysymyksiin. Jep. Mut moikka!